Joo, terve terve. Taas on useampi viikko vierähtänyt edellisestä videoklipistä ja siinähän me jäätiin vähän selvittää tähän murhetta, että saataisko me korjattua toi pakopuolen vuoto ja muutenkin vähän tämmöstä pientä. No eilen sitten olin tallilla, no yllättäen kameraa en taas muistanut ottaa mukaan, niin. Kamera ei muistanut ottaa mukaan ja no mä avasin siitä sen toisen ahtimien välisen pakoputken ja asetin sit vähän paremmin. Ja taas siinä on se sama ongelma, että kun sä laitat sen klämpin, niin sä et näe enää sitä asentoa, että onko se niinku ihan kiinni, mutta mun mielestä se on nyt kiinni. Ja ajatus oli, että käyn nyt tänään testaa sitten, että vaikuttiiko se mihinkään. Ei kai siinä, täytyy lähteä vähän pikku hurulle tossa ja katsoa, että mitä tapahtuu. Niin. No toive nyt olisi, että se olisi ainakin bänkkien välinen pakopaine olisi tasottunut, ja jos se nyt menee sille isolle ahtimelle asti se koko pakokaasu, se teoriassa pitäisi syttyä vähän paremmin. Se on sinänsä, joku voisi ajatella, mutta eikö ne pikkuahtimet? Joo, pikkuahtimet herää, mutta sitten kun se iso ahtin herää, niin se ahtopaineen nousu on aika paljon nopeampi kuin pelkästään pikkuahtimilla. Se on pikkuahtimilla semmoinen lineaarinen nousu. Sitten pienet ahtimet kun herättää iso ahtimen, niin se lähtee yhtäkkiä, se nousee paineet. Se on semmoinen aika progressiivinen, että se nousee aika nopeasti sitten ne pikkuahtimet kertoo sen paineen, niin se on niinku, pelkään voisi puhua progressiivisesta. Mutta joo, mäpä laitan nyt tän kameran tässä kuvaamaan pakosarjaa tästä ja katsotaan saaks mä tohon video. No niin. En tiedä. Vaikutti vähän savusemmalta, mutta ehkä se nyt ihan vähän vielä tulee. Diego vähän klämppi, vähän ottanut kipeätä tässä, kun se on vähän vuotanut, mutta no ei mitään, täytyy käydä ajelemassa katsoa, mikä meininki. Joo, käytiin koeajomassa ja itse asiassa vaikuttaa siltä, että me ollaan palauduttu vanhaan tilanteeseen, mutta se on edelleen, meillä on tossa toisessa bänkissä pikkainen paineero. Ei se mitään tarkenna, mutta toivottavasti tuossa näkyy jotain. Tuosta kun viedään tätä. Niin se pakopaine on aina vähän, hetkittäin se saattaa olla jopa, no tässä esimerkiksi 0,4 baaria, tässä melkein 0,5 heräämisvaiheessa 0,5 0,4 sitten ajetaan porttia kiinni päin, niin siellä on 0,2 vajaa 0,3. Tuossa on nelosvaihteella 4200 kierrosta. Siinä on noin 4 baaria pakopainetta ja mappianturikin sanoi, että siellä olisi 4. Et siinä on ihan hyvä. Se pakopaine nousee sitten kierrosten noustessa siinä. Esimerkiksi tässä. Oliko tässä medium boosti? Ei, tässä oli vielä
Tässä otettiin kakkosvaihteella. Kakkosvaihteella se ei ahda kuin 3,6 baaria maksimissa. Sitten kolmosvaihteella se ahtaa 3,9 baaria. Noin. Sitten kun mennään nelosvaihteella, niin se ahtaa sen noin 4 baaria, vähän karva yli. Noin 4,5. Ja itse asiassa kolmosvaihteella se tippuu toi painekierroksilla. 5 tunnin jälkeen lähdetään vähän avaamaan portteja, niin siinä on... Mikäs meillä on tässä maksimi 5600 kierrosta. 3,6 baaria ahtoa ja noin 4,7 toisessa pänkissä pakopainetta. Et se on noin baarin verran yli. Tässä oli myös muuten ihan pikkasen hassukaasuakin, mitä siinä nyt on jäljellä. Et se on pullon tyhjä, ettei siellä nyt oikeastaan mitään ole varmaan. Sitten nelosvaihteella no se on se 4 baaria, mitä se ahtaa, ja siellä on pakopaine, mihin asti mä tän vedin 5000 näin mä vedin. 5000 on 4 baaria ahtopainetta ja 5 baaria pakopainetta toisessa pänkissä. Toisessa pänkissä 4,6. Et se on nyt vähän miten sen ottaa. Ja lambda on 1,49 siinä. Melkein 1,5. No 1,5. Joo. Se nyt ei oikein ollut ihan niin. Sitten mä otin tästä tämmösen lähtötestin. Eli tässä kaasupohja on tossa. Niin se keräs painetta siihen ennen kuin nostin kytkimen, niin siinä oli noin 0,8 ja siitähän se ryntäs sitten maksimissa ykkösvaihteella 3. No, missä se on käynyt siinä? No vähän reilu 3 baaria. Ja kakkosvaihteellahan se kävi jo 3,8 baaria. Ja kolmosvaihteellahan sieltä oli tulolla jo 4, mutta sitten mä otin sen kesken, että se oli vaan 0-100 ja se oli joku tasan 4. 4-0 muistaakseni. Sehän mä saan tästä. Otetaan täältä. Tossa. Time reference source 0. Sitten katsotaan missä meillä on 100. 100 on tossa. 100,9. 4,1 sanoo tämä, että se ei ollut mikään hyvä. Et nyt toistaiseksi vaikuttaa, että tämä toiminta on palautunut normaaliksi pakopaineiden osalta. Eli tämä mun vuoto on semmonen mitä se on ollut, koska se toinen pänkki on ollut vähän aina enemmän pakopainetta siinä, mutta nyt mun on enemmän sisääntuloja käytettävissä, niin mä voisin itse asiassa laittaa vielä yhden anturin, niin mä voisin mitata siitä vielä ahtimien välisen pänkin pakopainekin. Ja sit mä näen periaatteessa, että onko se kummassa se ero tulee. Että onko se niin, että esimerkiksi ison ahtimen ja kuulemma näin onkin, puhuu isot turpamiehet, että kun on tämmönen jaettu pakopesä isos ahtimessa, niin toinen puoli virtaa aina paremmin niissä pänkeissä, eli toinen puoli voi tehdä ihan pelkästään sen takia enemmän pakopainetta kuin toinen puoli, et siinä on sekin. Mutta joo, hei, tää video varmaan jätetään tähän. Mä katon milloin mä kuvan seuraavan videon. Todennäköistä on, että katsotaan nyt, meenkö mä vesivehmäinen ajaa. Kyllä mä varmaan meen, mutta siihen pitää täyttää toi kaasupullo tossa ja niin sillä vois kokeilla sitten, että se pitäisi katsastaa ennen sitä. Mun täytyy varmaan se katsoa tässä vielä, mutta joo, ei mitään, hei. Kiitoksia kun katsoit, niin katsotaan seuraava video ehkä
muutaman viikon päästä sitten sellainen. Jes, hyvä. Moi moi!